Keskellä autiomaata, missä polttava aurinko ja raastava hiekka tuntuvat kaikessa. Meren syvässä hiljaisuudessa, missä paine kasvaa ja valo katoaa. Siellä, missä tarvitaan laatua, näkyy myös Masino Industryn kädenjälki. Työllämme on merkitystä kaikissa olosuhteissa, kaikissa kohteissa. Me pidämme huolen siitä, että sen mitä asiakkaamme tarvitsevat, sen he myös saavat. Kun mieli on terävä ja kädet vakaat, syntyy metallista tuote, joka kestää aikaa, tarpeeseen tehtynä, oikeaan aikaan toimitettuna. Tulevaisuuden rakentajille, vastuullisuuden vaalijoille. Jokaisen osan ja kokonaisuuden takana on ihmisiä, jotka ylpeästi hoitavat oman tonttinsa suunnittelusta valmistukseen. Meille laatu ei ole vain ominaisuus tai velvollisuus. Se on kaiken tekemisemme lähtökohta. Räätälöityjä, luotettavia, vaativia olosuhteita varten testattuja. Masino Industry.